Tervetuloa Lahden Intersport Karismaan. Minä olen Hautala Ville, entinen kestävyysjuoksija ja nykyinen kestävyysjuoksuvalmentaja. Tänään Rentan juoksukoulussa kerron teille juoksuvarusteiden hankinnasta. Juoksijan tärkeimmät varusteet on kengät ja tekstiilit. Juoksu on kovin vaativa laji, mutta siitä voi tehdä pikkusen mielekkäämmän panostamalla kunnolla varusteisiin. Kunnon juoksujalkinen on se tärkein juoksijan apuväline. Hyvä juoksujalkinen maksaa noin 100 euroa suositushinnaltaan. Siitä alle menevät kengät niin mä en suosittelisi. Tarjouksesta niitä voi aina löytää myöskin edukkaammin. On paljon eri juoksubrändejä, jotka tekee hyviä juoksukenkiä. Niistä tärkein on löytää juuri sinun jalkaa sopiva oikea jalkinen. Juoksu on älyttömän kova laji nivelille. Jokaisella askeleella jalkoihin kohdistuu 3 kertaa kehon paino. Sen takia jalkineen valinnassa kannattaa olla todella tarkka. Jalkineen 3 tärkeintä tekijää on istuvuus, oikean tyyppinen kenkä juuri sun jalkaan ja vaimennus. Ja jos istuvuudesta aloitetaan, niin se yleensä mitataan sillä tavalla, että pannaan jalkinen jalkaan, työnnetään varpaat kärkeen ja tällöin pitäisi mennä vielä etusormi sinne kantapään taakse. Oot tarkkana kengän valinnassa. Yleensä naiset pikkusen tuppaa ostaa vähän liian pieniä kenkiä ja miehet vastaavasti liian isoja kenkiä. Kerran kun se oikea koko löytyy sieltä, niin helposti tätä on sitten jatkojalostaa toisella ostokerrallakin. Toinen tärkeä tekijä on se oikean tyyppinen kenkä oikean tyyppiseen jalkaan. On 3 erityyppistä askellusta. On neutraali, on supinoiva, jalka kiertää ulospäin, tai sitten ylipronaatio, jalka kiertää vähän liikaa sisäänpäin. Jos sulla on neutraali jalka, niin siihen löytyy kaikkein eniten vaihtoehtoja. Sanoisin, että jos on neutraali jalka, niin on turha ostaa jalkinetta, joka ohjaa sitä johonkin suuntaan. Silloin maksat turhista ominaisuuksista. Noin 5% ihmisistä omistaa jalan, joka supinoi, kiertää pikkusen liikaa ulospäin. Tällöin neutraali jalkine on se oikea vaihtoehto. Ei missään nimessä kenkää, mistä löytyy tuki täältä kannan sisäsyrjältä. Jos on se ongelma, että jalka kiertää liikaa sisäänpäin, pikkusen lättäjalka, eli puhutaan ylipronaatiosta, niin tällöin hankitaan kenkä, missä on tiheämpi se, jos kantapään ulkosyrjällä. Ja tällä pyritään hidastamaan sitä jalan liiallista sisäänkiertoa. Ja mikäli jalan virheitä ei pysty korjaamaan pelkästään kengällä, niin silloin kannattaa tutustua tukipohjallisiin. Näiden avulla voidaan myöskin jalan asentoa muuttaa ja tehdä juoksusta turvallista. 3. tärkeä tekijä, vaimennus. Totesin jo äsken, että 3 kertaa kehon paino joka askelella tulee jalan päälle, eli suojaa jalat riittävän hyvin. Vaimennusmateriaaleja on eri merkeillä erityyppisiä. Pääasia, että sulla on jalassa kenkä, missä on se hyvä vaimennus. Kenkiä kannattaa pitää aina varastossa vähintään 2, eli juokse niillä ristiin. Ei sillä tavalla, että sulla on 1 ja vedät 2000 kilometriä ja sitten kun ne repee, niin panet pois. Vaan rinnakkain vähintään 2, jopa 3 kengät. Vaihtele niitä, kenkä välillä levähtää ja saat erilaista ärsykettä jalalle, kun sulla on erityyppisiä kenkiä käytössä. Ja sitten vielä kannattaa myöskin muistaa se, että kun juostaan kovempia reenejä, niin ota kevyemmät kengät käyttöön. Kilpailut, kovat harjoitukset, myöskin kuntojuoksijoille tulee pikkusen mukavaa virikettä, kun saat semmoiset kevyet, rullaavat kengät jalkaan. Eli se ei ole pelkästään kilpajuoksijoiden juttu. Juoksutekstiilit on toinen tärkeä asia, millä pystyt tehdä juoksemisesta laadukkaampaa ja mukavampaa. Yleensä ihmiset pukeutuu liian kovasti, kun ne lähtee lenkille. Jos meet ulos, sun on lämmin, niin silloin sulla on vähän liikaa vaatetta päällä, eli pikkusen pois. Yleensä kun liikkeelle lähdetään, niin verenkierto vilkastuu ja sitten rupeaa tulemaan lämmin. Tärkein juoksutekstiili on ihoa vasten tuleva tekninen juoksuasu, joka siirtää kosteuden pois iholta siihen tekstiiliin. Nämä on myöskin hengittävämpiä kuin puuvilla. Puuvilla ei missään nimessä suosisi ihoa vasten. Jos lämpötila on kylmä, niin sitten yleensä käytetään välikerrosta tämän ihoa vasten tulevan paidan ja takin väliin. Välikerroksena toimii tämmöinen yleensä mid-layer, half-zip-tyyppinen versio. Näitä on eri vahvuuksisia. Ja sama juttu näissäkin, ei puuvillaisia, vaan suositaan teknisiä juoksuasuja.
Ja mikäli sitten on kova tuuli tai sataa, niin luonnollisesti se kuorikerros otetaan siihen viimeisenä päälle, kevyt, ohut juoksutakki. Näissäkin ennen aikaa, kun minä olin nuori, niin oli verkkovuoret ja ne oli aivan kamalia juosta. Nykyään nämä on todella ohuita, eli todellakin puhutaan vain kuorikerroksesta. Kerrospukeutuminen on juoksussakin se päivän sana. Nämä kolme kerrosta on se perusjuttu. Nämä kun sulta kaapista löytyy, niin tekstiiliasia on kunnossa. On puhuttu kengistä, on puhuttu tekstiileistä ja viimeinen se tärkeä juttu juoksijalle on tietysti istuva, laadukas juoksusukka. Sukkihan löytyy muutamalla eurolla, kauhean iso säkki marketeista, mutta näissäkin kannustan. Hanki kunnon laadukkaat sukat, jotka on istuvat, tukee sun jalkaa, menee mukavasti sinne kenkään ja ne voi olla vielä myöskin hyvän näköiset. Juoksujalkineen valinnassa tärkeimmät asiat oli istuvuus, vaimennus ja juuri oikean tyyppinen kenkä juuri sun jalkaan. Tekstiileissä tärkein ihoa vasten tuleva vaate, joka on hengittävä, siirtää kosteuden pois iholta. Ja sitten tarvittaessa kuorikerros, joka suojaa tuulelta ja sateelta. Ja kelin vaatiessa välikerros ja vältetään puuvilla tuotteita juoksussa. Toivottavasti näistä ohjeista oli teille apua. Seuraavassa Brentan juoksukouluvideossa käsittelemme ruokavalioa. Pysy kanavalla. Brenta, moderni konevuokraamo.